Martelius-exhaustin tuotteet täyttävät 40 vuotta. Harrastus on alkanut jo melko nuorena. Mä oon ollut autoiluasioiden kanssa tekemisissä jo pienenä poikana. Mun isoveli on 14 vuotta vanhempi ja hän oli erittäin aktiivinen Mynämäen urheiluautoilijoiden jäsen. Ja hän vei minut aina avukseen autokilpailuihin toimitsijaksi. Mä oon nähnyt kaikki kuuluisat rallikuskit ihan läheltä pienenä. Ja oikeastaan moottorit ja tämmöiset kaikennäköiset koneet on kiinnostaneet tietysti aina. Ja opiskeluaikoina mä kiinnostuin sitten varsinaisesti pakosarjoista. Mä valmistuin autoinsinööriksi vuonna 1981 ja perustin toiminimi A. Marteliuksen vuonna 1982. Ja silloin alkoi pakosarjojen valmistus. Mä kiinnostuin aiheesta, kun löysin Lontoosta erittäin mielenkiintoisen kirjakaupan, jossa oli autoalan ja teknisen alan kirjoja. Mä sain sieltä ostettua hienon kirjan, joka käsitteli pakosarjoja, pakoputkistoja ja painevärähtelyjä ja pakosarjan toimintaa. Ja mulla oli tietysti jonkinnäköinen käsitys jo aiheesta, mutta sieltä löytyi heti uusia näkökantoja siihen aiheeseen. Ja mä rupesin sitten tosiaan miettimään niitä, että olemassa olevat sarjat ei olleetkaan ihan semmoisia, mitä se kirja sanoi, mikä olisi paras sen kirjan mielestä. Ja siitä se sitten homma alkoi täysin harrastusmielessä. Ja mä aloitin sikäli oudosti, että kaverin kanssa me rakennettiin taivutuskone ensimmäiseksi. Ja sen jälkeen ruvettiin vasta tekemään mutkia ja niistä pakosarjoja. Ensimmäinen pakosarja tehtiin Escort 1600 eli kenttiläiseen eskorttiin. Ja sitten heti sen jälkeen mä tein Escortin OHC-moottorin pakosarjan. Kaikki oli kavereiden autoja, että ne oli helppo sitten tuotekehittää ja saada palautetta tuotteesta, miten se toimii. Ja jostain syystä ne toimi sitten aika hyvin. Sen jälkeen tuli Volvo ja pikkuhiljaa niitä rupesi tulemaan sitten malleja siihen. Ja nämä oli kaikki oikeastaan sitten semmoisia, millä ajettiin rallia, mutta siihen aikaan kadulle viritettiin myöskin paljon just samoja autoja, millä ajettiin kilpaa. Se Escortin vakiovarusteet oli peltisarja ja tuplakaasarit siihen aikaan. Sitten homma rupesi pikkuhiljaa kasvamaan ja se alkoi vähän niin kuin rasittamaan vapaa-aikaa. Ja jossain vaiheessa mä sitten mietin, että mun pitää nostaa hintoja, jotta ei tarvitsisi niin paljon tehdä näitä harrastehommia. Mutta se ei auttanut sitten, vaan myynti lähti vielä rajumpaan nousuun sen jälkeen. Et ehkä uskottavuuskysymys oli sitten siinä mukana. Ja niin muodoin sitten ajauduttiin siihen, että vuonna 1988 lähtien mä oon sitten elättänyt itseni pakosarjan ja pakoputkistojen valmistuksella. Me puhuttiin noista alkuajan kehitysversioista ja mulla olisi siihen lisäyksenä vielä yksi tämmönen pikku erikoisuus. Eli tää on OHC Escortin moottorin tehty tämmönen kokeellinen pakosarja ja tätä ei ole moni nähnyt. Tää oli tarkoitus patentoida aikanaan, mutta lopetin sitten sen kehitystyön alkuvaiheeseen. Tässä oli ideana ensiksi käyttää painepulsseja tehostamaan virtausta, mutta se aiheutti kylläkin oikein laskettuun kierroslukualueeseen tehonmuutoksen, mutta muutos oli negatiivinen. Sen jälkeen mä muutin tämän imupuolella toimivaksi ja sitten se toimi niin kuin oli tarkoituskin. Mutta sen aikainen tekniikka ei sitten edellyttänyt oikein tämän jatkokehitystä, että se olisi tarvinnut tietokoneen tämän hallintaan ja venttiilit, joten tämä jäi tänne varastoon. Tämä on ollut noin 40 vuotta, tämä 80-luvun alkupuolen vuosista tämä idea. Ja tätä mä oon säästellyt täällä. Tämä on ensimmäinen kerta, kun tämä julkistetaan.
Ja tämä idea, varsinainen toiminta perustuu tämän kohdan sisällä oleviin juttuihin. Pakosarjoissa viehättää semmoinen, että ne ei tule koskaan valmiiksi. Ei ole koskaan parasta pakosarjaa. Se on osa sitä hengitysketjua, mihin kuuluu ilmanputsari, kaasarit tai ruisku, yleensä imusarja, sylinterin kansi, nokka-akselit ja pakoputkisto. Ja siinä on aika monta ilmiötä pakosarjassa. Siellä on äänialueet kulkee siellä äänennopeudella, joka on siellä aika paljonkin isompi mitä ulkoilmassa, 20 asteen lämmössä. Sitten siellä kulkee virtauksia ja paineaaltoja. Ja ne heijastuu joka epäjatkuvuuskohdasta, joka haara vaikuttaa ja kaikki, jopa mutkat vaikuttaa siihen. Että nämä ei tule koskaan valmiiksi. Vuonna 1988 tuli sitten iso mullistus. Et silloin meille tuli tehdastekoinen taivutuskone, puoliautomaattinen Pedrazzo oli. Ja vanhan taivutuskoneen kapasiteetti oli 2 tuumaan saakka ja nyt meillä oli 2,5 tuumainen käytössä. Ja silloin tuli vähän vauhtia sitten tähän tuotantoon ja oli sitten jo palkattu väkeäkin tekemään. Mutta siinä oli semmoinen pointti, että silloin alkoi pakoputkistojen teko. Et ensimmäiset merkkikohtaiset pakoputkistot tehtiin silloin. Alkuaikoina markkinat oli tämmöisiin tavanomaisiin autoihin. Niissä saatiin huippunopeutta semmoinen 10-15 kilometriä lisää, mitään muuta tekemättä kuin pakoputkisto ja pakosarja asennettuna. Sitten myöhemmin, ihan viime aikoina, ollaan tultu kokonaan toiseen näkökantaan. Eli nyt tärkein ei olekaan se hevosvoiman lisäys, vaan se ääni. Ja tähän me ollaan nyt sitten viime aikoina panostettu tähän äänitekniikkaan ja ääniosaamiseen. Muinoin firman alkuaikoina oli nämä tyypilliset, mitkä nyt on F-Cupin autoja, niin sen aikaiset ralliautot. Ja tämä F-Cup on ollut varsin suosiollinen meille. Me ollaan saatu tehdä niitä vanhoja malleja. Me ollaan sen jälkeen tehty kymmeniä ja kymmeniä malleja uudempiin autoihin, mitkä on nyt sitten jo poistuneet markkinoilta. Mutta nämä vanhat hyvät on edelleen voimissaan. Ja sitten kun tuli Historic Race, niin meillä oli valmiit tuotteet ja nyt me myydään niitä pitkin Eurooppaa. Saksa on suurimpia maita, joihin lähetetään, ja tällä hetkellä USA. Ja meillä on ollut hyviä sarjoja, mitä on valmistettu suuria määriä. On tietysti nämä Escortin, Opelin, Volvon sarjat. Sen jälkeen tuli Hondan sarjat, BMWn, ja tänä päivänä yllättäen suosituin on AE86 GT Corollan 4 AG-moottorin pakosarjat. Niitä tilataan Amerikasta aina kymmeniä kerrallaan. Mä muistan vuonna 1991 paikkeilla kahvituntikeskustelussa me oltiin huolestuneita, että miten kauan me näitä Escortin sarjoja enää saadaan tehdä, kun autot on vanhoja ja ne kohta loppuu. Mutta toisaalta Kentin sarja on tänä päivänä vielä valmistuksessa. Silloin me oltiin tosiaan huolissaan, tehtiin uudempiin autoihin malleja. No ne on kaikki lopetettu. Nyt edelleen on voimissaan nämä vanhat hyvät klassikot. Olen Arto Martelius, toiminimi A. Marteliuksen perustaja 40 vuotta sitten. Olen onnellinen, että olen saanut viettää nämä 40 vuotta mukavien asiakkaiden kanssa, mukavien teknisten asioiden parissa, ääniaaltojen ja painevärähtelyjen merkeissä.